Tää saadaan jumiin kohtaan. Paina J:tä, jos sä haluat löytää jonkun Mä biisin. tiedän sen. No, En hieno. mä niin tyhmä on, miltä mä näytän. No ei kun mä ajattelin vaan. Niin. Kun yleensä kukaan ei osaa käyttää mitään. Mä osaan. Mä oon muutaman kerran ohjelmoinut meidän mutsin tietokoneen. Ohjelmoinut? Kyllä Oho, vain. mitä sä teet sillä? Haen... Ei kun todisteet, mitä sä oot ohjelmoinut siihen? Mikä se on? XPn, vai mikä se joku tommonen... Sä oot hakenut sen mistä internetistä? Kyllä vain. Ja ohjelmoinut sen. Ei kun levyltä ohjelmoinut sen. Sitten mä oon hakenut siihen kaikki ohjelmat. Kuvan käsittelyohjelmat. Esim. Irfan Viiv. Mikä? Irfan Viiv. Käyttäkää sitä, se on varmasti hyvä. Kyllä on. Suosittelen teille kaikille, ketkä katsoo tätä Ja YouTubessa. DC++. Oot sen oikein? Hakuohjelma ja Emule. Ja kaikki muut, koska meidän äiti ei osaa käyttää tietokonetta. Se on englannin kielellä, mä oon ainut, joka sitä osaa käyttää. Onko sulla vielä naama peruslukemilla? Aika vaikea. Ilman muuta.